No niin, morjesta vaan kaikille. Se on kesäloman viimeinen levyesittely. Ja tällä kertaa vuorossa on levy vuodelta 1975, Gentle Giant, Free Hand. Klassikko. Yhtyeen yksi parhaimpia levyjä. Ja tämä on juuri, avasin tuossa äsken ja olen kerennyt jo ihastella tätä levyä ja näin poispäin, mutta kuunnellut en ole vielä. Ja 2 LP-versio tosiaan, 180 grammasilla vinyylillä. Ja ensimmäinen levy on Transfer from the Original Master Tapes. Ja kakoslevy Steven Filson 2021 Remixes. Ja Steven Filson on palkittu tuottaja, muusikko, eli todella kovasta kaverista on nyt kyse. Ja lukuisia miksauksia on tehnyt monesta eri klassikkolevystä. Ja kohta kuuntelen, onko saanut hyvää jälkeä tästä. Ja varmasti on saanut hyvää jälkeä. Gentle Giant, Free Hand. Ja tässä on avattavat kannet. Sanat on siellä. Ja käsijälissä. Ja tässähän on kovia kappaleita. A-puoli, kaikki kovia. Just a Shame, On Reflection, Free Hand. B-puoli, Time to Kill, He Last Voyage, Taliban, Mobile. Kova, kova levy. Ja nyt katsotaan levyt, miltä ne näyttää. Upeat etiketit, upeat. Ja tosiaan 180 grammaset, ei ole mikään lerpukka. Ai ai ai, kohta päästään kuuntelemaan. Ei ole tämäkään lerpukka, 180 grammaa mustaa kultaa. Ja hienot etiketit. Upeat! Jep! Mitäs tässä vielä keksis tästä levystä? Eikä se auta kun ruveta kuuntelemaan. Ja kannattaa kuunnella, jos et ole vielä kuunnellut yhtyettä Gentle Giant. Free Hand 1975. Ja kesäloman viimeinen esittely. Ei muuta. Hyvät illan jatkot. Moro.